Poliitikkona olette toiminut eri tehtävissä pitkään. Olette ollut kansanedustajana yli 30 vuotta ensin vuodesta 1983 vuoteen 1996 ja sitten 1999 alkaen. 1996-1999 olitte Euroopan parlamentin jäsen. Näin olette tullut valituksi kaikissa valtakunnallisissa vaaleissa vuoden 1983 jälkeen. Olette toiminut maa- ja metsätalousministeriönä 4 vuotta ja eduskunnan ensimmäisenä varapuhemiehenä 3 eli edustajakautenanne. Olette ollut keskustan varapuheenjohtajana, olette ollut Forssan kaupunginvaltuustossa pian 40 vuotta. Mitkä ovat ne kynnykset, joiden yli olette joutuneet kipuamaan, tai ne lasikatot, joita olette joutuneet rikkomaan? Joo, tämä on kieltämättä hyvin antoisa ja mielenkiintoinen aika ollut, ja mietin nyt sitä ensimmäistä kertaa, jossa omalta osaltani rikoin yhden lasikaton, ja se on se, että kun lähdin äänestämään ensimmäisen kerran eduskuntavaaleissa 21-vuotiaana, niin minun isäni sanoi, että hänellä on hyvä ehdokas Mauno Jussila. Mutta siinä vaiheessa ajattelin, että kyllä minä sentään äänestän naista ja äänestin Katri Kaarlosta. Eli tämä oli se ensimmäinen lasikatto, jonka rikoin isäni suuntaan, että en totellutkaan häntä. Vuonna 1980 marraskuun 8. päivä minut valittiin keskustan Etelä-Hämeen piirin, eli puolueen piirin, isäpiirin, niin kuin me sanomme, puheenjohtajaksi toisena naisena keskustan piireistä. Mua ennen oli Aino Karjalainen Kainuussa, hän oli silloin samaan aikaan. Minua tuli pyytämään miesten lähetystö, josta hämmennyin hyvin suuresti, koska olin sitä mieltä, että Hämeessä ei ole missään nimessä mahdollisuuksia naisen nousta puolueen piirin johtoon, mutta niin se vaan sitten kävi, että siellä Kalvolan Iittalassa pidetyssä, Palotalolla pidetyssä kokouksessa 8. päivä marraskuuta 1980 syksyllä minut valittiin Etelä-Hämeen puoluepiirin puheenjohtajaksi. Se on se ensimmäinen lasikatto, jonka koen sen takia rikkoneeni, että olin toinen keskustan piirissä puolueen piirin naispuheenjohtaja. Koska meillähän on siis piirissä myöskin naisten piiri, joka on hyvin luonnollista, että siellä naiset toimii. Niin musta tuli sitten niin kuin tämmöinen isäpuolueen piirin johtaja. Se vaati multa hyvin paljon. Mä mietin ensin, kun sen tehtävän sitten vuoden 1981 alusta otin haltuuni, että millä mä nyt ensimmäisenä sitten tutustun ja teen itseni tunnetuksi tämän laajan järjestöväen keskuudessa. Meillä oli silloin puolueosastoja ja kunnallisjärjestöjä kaiken kaikkiaan 104 puolueosastoa ja 17 kunnallisjärjestöä. Ja sen ensimmäisen puheenjohtajavuoden aikana mä kävin ne kaikki läpi. Minä kävin niissä kaikissa kokouksissa puolet ensin keväällä ja toiset puolet sitten syksyllä. Se oli aika kova haaste, mutta se oli se keino, millä mä niin kuin tavallaan vakuutin jäsenet, että minä teen puoluetyötä ihan tosissaan ja aktiivisesti ja sain sen luottamuksen, joka näiden tehtävien hoitamisessa tarvitaan. Eli se lasikaton murtamiseen tai käytännössä sen tehtävän hoitaminen vaati sen, että tein kovasti töitä ja osoitin sen, että pystyn sen tehtävän hoitamaan. Siinä tehtävässä olin 14 vuotta. Omasta pyynnöstäni luovuin siitä syystä, että kansanedustajan tehtävän yhdistäminen ja sitten siihen liittyvät velvoitteet piirin puheenjohtajan tehtävän kanssa niin veivät aika paljon aikaa ja silloin katsoin niin kuin velvollisuudekseni keskittyä enemmän kansanedustajan tehtäviin. Siinä aikana elettiin hyvin mielenkiintoista aikaa, esimerkiksi vuoden 1981 presidentin vaalien ehdokasasettelu oli yksi, joka kovasti meitä puhutteli, että asetetaanko oma ehdokas, kumpi se on, karjalainen vai virolainen. Ja sitten toinen kysymys oli se, että vai mennäänkö sammutetuin lyhdyin. Sellaisia tapahtumia liittyy siihen 80-luvun alkuun, jotka tosi elävästi muistan. Olin mukana silloin Johannes Virolaisen presidentinvaalikampanjassa ja hänestähän sitten tuli Kuopion puoluekokouksessa meidän presidenttiehdokas. No sitten seuraava tällainen lasikatto, jos mennään niin kuin tehtävissä eteenpäin, niin ajoittuu tuonne Forssan kaupungin päätöksentekoon. Kaupungin hallitukseen tulin valituksi heti kunnallisvaalien jälkeen, kun olin tullut valtuustoonkin valituksi. Siitä alkoi se opettelu kunnallispolitiikkaan ja mulla oli rinnallani hyvin kokeneita kunnallispolitiikkoja, jotka sitten opasti ja neuvoi Unto Heikkilä ja Tauno Holmberg, heistä nyt kaksi ensimmäisenä mainitsen.
Ja silloin sitten kunnallisjärjestön piirissä Forssassa oltiin vähän sitä mieltä, että ei sen Anttila nyt ensimmäisenä tarvitse kaupunginhallitukseen päästä, kun se on vasta päässyt valtuustoonkin. Mutta taistelin sen paikan itselleni, koska katsoin tärkeäksi sen, että pystyn sen jälkeen, varsinkin kun musta tuli kansanedustaja, niin olemaan mukana näkemässä, mitä asioita Forssasta ja Forssan seudulta pitää edistää kansanedustajan työssä. Ja sen takia koin sen hyvin tärkeäksi. Mutta muistan sen keskustelun, mitä käytiin. Ja osa oli sitä mieltä, että mä pyrin liian aikaisin, liian vaativiin tehtäviin. Mutta kaikki sitten kuitenkin ovat sen jälkeen hyväksyneet asiaa. Mutta tämä vaan niin kuin kertoo siitä, että ei se ole itsestään selvää, miten nainen pääsee eteenpäin. Että kyllä siellä tiellä tulee karikoita vastaan. No sitten seuraava iso kysymys oli, kun olin päässyt eduskuntaan 83 maaliskuun vaaleissa. Ja tavoitteena oli päästä eduskuntaryhmän kautta maa- ja metsätalousvaliokuntaan. Ja keskustassahan yleensä eduskuntaryhmästä maa- ja metsätalousvaliokuntaan on menossa 4 kertaa enemmän jäseniä kuin siellä on paikkoja. Silloinkin sitten kävi niin, että 17 keskustan 37 kansanedustajista, jotka meillä silloin muistaakseni oli, niin 17 pyrki maa- ja metsätalousvaliokuntaan, jossa meillä oli 4 paikkaa. Meillä oli siellä vähän enemmän paikkoja suhteellisesti, se oli neuvoteltu. Kun meidän ihan puolueen kansanedustajan paikkamäärä olisi edellyttänyt. Eduskuntaryhmässä sitten loppasin sillä, että kyllä siellä yksi emäntäkin saisi siellä valiokunnassa olla, eli nainen. 3. äänestyskierroksella minulle se paikka auksi, hyvin tiukan äänestyksen jälkeen. Eli ei se ollut helppoa vakuuttaa, että kyllä siellä yksi nainenkin tarvitaan, koska monta kertaa se ajattelutapa on, että miehet on tottuneet siihen, että he nämä asiat viime kädessä päättävät. Ja sitten kun tulee tämmöinen nainen, joka ei alistukaan siihen kulttuuriin, niin totta kai siinä vähän sitten joutuu kyynärpää taktiikkaakin käyttämään. Eli tämä oli semmoinen lasikatto, joka murtu eduskuntaryhmän kautta. Sitten tullaan maa- ja metsätalousministerin tehtäviin. Olen maa- ja metsätalousministerinä Suomen ensimmäinen naisministeri. Meillähän on ollut yksi ministeri, mutta hän on ollut apulaisministerinä maa- ja metsätalousministeriössä, muistaakseni Vieno Simonen, joskus 60-luvulla. Ja nyt sitten ihan ykkösministerinä maa- ja metsätalousministeriössä olin sen 2007-2011. Erittäin haasteellinen ja mielenkiintoinen tehtävä, jossa korostui erityisesti Eurooppa-politiikka. Siinä pitää osata toimia kansainvälisesti, hankkia siellä hyvät verkostot ja suhteet. Vain sitä kautta Suomi voi edistää omia asioitaan. Ja sanon ihan suoraan, että Ranskan ja Saksan kanssa pitää asiat sopia ainakin maa- ja metsätalouspolitiikassa, jos aikoo Suomen tavoitteita hoitaa. Sitten pitää yhteyttä tietysti lähialueen ministereihin, ja mulla oli säännölliset tapaamiset Baltian maiden ja Puolen ja Unkarin ministerin kanssa muun muassa. Samoin Tanskan ministerin pidin hyvää yhteyttä. Hän nimittäin sattui olemaan minun meppikollega. Eli aina tulee vastaan tällaisiakin sitten tuolla kansainvälisillä foorumeilla. Ehkä tässä ne suurimmat lasikatot mulla on ollut, mitkä mä olen käytännössä ylittänyt. Ja se vaatii hyvää yhteistyötä naisten kesken. Ja sitten se vaatii myöskin sellaista asennoitumista miessukupolveen ja miehiin, että me tehdään yhteistyötä. Että mun logiikka on se, että mä en rakenna vastakkainasettelulla, koska me ei saada asioita eteenpäin vastakkainasettelulla, vaan sillä tavalla, että me edistetään nyt yhdessä tätä asiaa ja sitten seuraavan kerran edistetään miehille tärkeää asiaa, koska molempia tarvitaan. Mä olen sellainen poliitikko, jolle molemmat, sekä miehet että naiset, on tärkeitä ja molempien tavoitteita pitää yhdessä edistää. Tuossa juuri kerroitte, että sukupuolella on ollut merkitystä. Naisena olette joutunut olemaan tienraivaaja. Oletteko koskaan miettinyt, mikä teistä olisi voinut tulla, jos olisitte mies? En ole siihen kyllä ajatustakaan uhrannut. Ei ole tullut niin kuin leikkimielisestikään mieleen, mutta elämähän kuljettaa mielenkiintoisella tavalla, että se ensinnäkin, että mä en ole koskaan elämässäni suunnitellut nuorena, että mä olisin politiikassa mukana. Se oli mulle sellainen hyvin kaukainen ajatus. No sit mä hankkiuduin ja hankin koulutuksen ja törmäsin ihanaan miehen tuolla Kosken nuortentuvalla, jonka kanssa kohta on oltu 50 vuotta naimisissa. 49 vuotta tulee ihan tuossa keväällä täyteen. Ja
muutimme häneen kotitilalle Forssaan, jossa mulla oli sitten anoppi ja appi. Ja mehän asuimme 14 vuotta yhdessä. Ja mä nostan tämän sen takia tässä esille, että minä olen omaksunut vahvan naisen mallin anopiltani. Sitten toisaalta mulla on niin viisas mies, että hän sanoi mulle heti silloin avioliiton alussa, että kun sulla on koulutus, niin sun pitää hakea kodin ulkopuolelta töitä, koska hänen, eikä minun, ei kenenkään ole hyvä olla, jos me kaksi naista, anoppia, minä ollaan täysipäiväisesti saman hellan ääressä aamusta iltaan. Ja hän oli ihan oikeassa. Mutta siitä avautui mulle niinku se tie, joka johti politiikkaan. Anssi ei koskaan ollut, jos mä olisin lähtenyt kunnallisiin luottamustehtäviin ja virkatehtäviin. Eli se, että mä hankkiuduin, mulla on useampikin pätkä, mutta 16 vuotta on julkishallinnon palvelua ennen tuloa eduskuntaan. Ja siitä pisin jakso on Forssan kansanterveystyön kuntaliitossa apulaistalouspäällikkönä. Ja siihen tehtävään pääseminen, samoin kuin Urjalan kunnan toimistosihteerin sijaiseksi pääseminen, kumpikin edellytti, että mun piti kertoa valitsijoille, mitä mun poliittinen kantani. Ja siitä niin kuin lähti se liikenteeseen, ja sitten ne Someron miehetkin tuli pyytämään mua piirin puheenjohtajaksi, ja siitä sitten seurasi se kansanedustajaehdokkuuskin hetken päästä. Mutta se, että mun viisas mies ymmärsi sanoa, että lähdet kodin ulkopuolelle töihin, johti mut poliitikkojen pariin, josta mä sitten ajan oloon niin kuin suunnistin politiikkaa kohti, jota mä en ollut koskaan ajatellut tekeväni. Jos multa olisi 18-vuotiaana tai 20-vuotiaana kysytty, että sä istut vielä Arkadianmäellä 33, 34, 35 vuotta, mitä tästä nyt tulee, niin mä olisin sanonut, että älä hulluja puhu. Mutta elämä kuljettaa ihan oikealla tavalla.